No niin, ja aurinkoista aamupäivää täältä Kauhajoelta, Topintorin pihamaalta. Siellä näette, lippu liehuu tuolla risteyksessä. Logistiahan on tosiaan tuossa vastapäätä ja sitten tämä Topi ja Pirkon tavara-laitta täällä. Tuonne me sitten pääsiäisen jälkeen tullahan tuolle paikalle, mihin nyt on tuo peräkärry kutakuinkin. Siihen me tullaan vaunulla sitten pääsiäisen jälkeisenä keskiviikkona. Otetaan tästä vähän tällaista toisenmoista sisäkuvaa. Täällä on mun mielestä taas niinku tavarat vain lisääntynyt Topilla täällä työkaluosastolla varsinkin. Joo, kyllä on monenmoista käsityökalua ja kaiken näköistä. Kyllä täältä rupeaa löytymään jo työkaluja moneen lähtöön. On ruuvimeisselisarjaa ja kaiken näköisiä avaamia, vähän järjempiäkin. Että kyllä tänne kannattaa tulla vaikka pikkusen edempääkin kattelemaan. Naulojakin löytyy niin montaa sorttia. Siinä oli akkukäyttöisiä trimmeriäkin pari kappaletta. Eikä varmahan oo hinnankirous nuokaan. No niin, mutta mä suunnistan kumminkin pikkuhiljaa tuonne perille päin. Ja tuossa Pirkolle justiin sanon, että nyt taitaa olla se kutakunkin viimeinen sisämyyntikerta, että seuraavaksi tullaan jo sitten vaunulla pääsiäisen jälkeen. Nähdään täältä huonekaluosaston kautta. No niin, päätän täältä tähän.